Miten te näette, miten media nykyään pärjää? Mun käsittääkseni on petrannut ja setähän on järjestänyt medialle koulutusta. Ja nuo käsitteet, tavallaan se on niin kuin, jollain tavalla käsitteet kuitenkin kuljettaa mukana merkityksiä ja mitä enemmän niin kuin pystyy niitä käsitteitä niin kuin tutustumaan, niin niissä oleva viesti myös tarkentuu sitten. Ja sillä tavalla niin kuin toimittajan niin kuin vastuu niin kuin tavallaan niin kuin nöyrästi lähteä tutkimaan, että hei, miten näistä asioista, että ei luota vaan siihen, että se miten näitä asioita on puhuttu 5 vuotta sitten, niin koska niin kuin oma kokemus oikeastaan, mä mietin silloin aikanaan jo silloin tuolla, kun mä olin SETAn sosiaalisihteerinä, niin jotenkin jo silloin niin tajus sen ja entistä enemmän, että miten sinä aikana, kun mä oon ollut tässä toiminnassa mukana, niin koko tämä kieli on uusiutunut, siis se on rikastunut. Et sanotaan, että silloin oli oikeastaan suunnilleen 2 sanaa, että oli perversit ja normaalit. Ja sinne perverseihin kuului sitten homot ja lesbot ja biseksuaalit ja transvestiitit ja transsukupuoliset ja sadomasokistit. Että se oli yksi sellainen kaatoluokka ja sitten oli normaalit ihmiset. Esimerkiksi tämmöinen kuin heteroseksuaalinen identiteettihan on identiteettinä ihmisille tullut vasta tämmöinen, että on hetero, niin se on varmaan 90-luvun puolivälin jälkeen vasta ihmiset tiedostaneet, että ne olisi jotenkin heteroita. Että siihen asti oli vain niin kuin normaaleja. Että se näkyy sillä tavalla, kun mä katsoin aikana oikolukuohjelmia, niin varhain rupesin käyttää tietokonetta, ja mä käytin silloin semmoinen kuin WordPerfectia. Niin siinä oli oikolukuohjelma, niin homoseksuaalisuus löytyi ensimmäisenä sinne. Olisikohan lesbous seuraavana vuoden parin päästä. Sitten siellä oli jo biseksuaalit, se tunnisti jo. Sitten meni vielä monta vuotta ennen kuin heteroseksuaalisuus meni läpi siellä. Ja se on tämä kielten ongelma, että ne on aina niin kuin tavallaan, ne on rajaavia, mutta ne ilman kieltä me ei pärjätä, että me tarvitaan ja aina miettii sitten, että se käsite on suhteellinen aina, mutta kuitenkin ne tarkentuu ja se on musta ollut hienoa. Niin kuin. Ja osalle ihmisistä se on kauhean, niin kuin, jotka niin kuin, osalle ihmisistä tuli se vastareaktio, että miksi ei mun vanhat termit kelpaa. Oletteko te nyt noin pikkumaisia? Kun ihmiset yrittää sanoa, että hei, tuo ei kuvaa mua millään tavalla, tuo sana, mitä sä nyt käytät. Siihen aikaan se oli tämä homoseksualisti-sana vielä, joka viittaa siihen, kun filatelisti tai joku muu, että tämmöinen harrastelijuus oli siinä sitten. Me oltiin homoseksualisteja. Joo, ja oliko sitä ennen, tai ainakin jossain välissä, jos en ihan väärin muista, niin oli myös tämä homofiili. Joo. Joka on oikeastaan huono sana, koska se filia on rakkaussana, että se oli oikeastaan... Joo. Homofilia, eli homorakkaus, mutta se oli paljon kauniimpi sana.